Jees, nyt te rupee laakereitten asennus. Tuolla laakereissa on jäänyt tämmönen holkki, niin se pitää löydä pois sieltä. No, lähtihän se. Täti alkaa. Ratas, tuossa on uusi tepa. Tänne laitetaan nyt uusi laakeri. Toi on vanha. SKF-laakeri. Ei tuo aukea. Katsotaan vielä tätä perse. Ehkä parempi lyödä tuossa kivellä, ei täristä niin, tai jousta niin paljon. Ei tuo mahtomainen kyllä paljon jousta. Vittu kun kädet täristä. Vittu, sehän meni joku papin muu. Voi vittujen kesä! Vittu palli! Se oli just se väärä. Mä huomannut katsoa tuota sisään reikää. Voi vittujen kesä! Vittu, vittu! Onneksi ne on jo kovin syvällä siellä vielä. Perse. Persen reikä, saatana. Vittu, vittu. En vittis vaan paljon hakata turhaan noita uusia laakereita. No, se lähti helpolta onneksi. Jos nyt löyt kumminkin tuon holkin tuonne laakerin sisäreikään, niin kannan musta rupee tonne asettaa, että askel vanhan takaisesti. Vittu, mitä ne kädenluottavilla koskaan. Jotain töpöttiä tuonne vähän liukaste.
Yes. Tonne reikä, tää holkki tarvis lyödä. Touhu. Prässillähän nää onnistu selvästi hyvin. Tuossa puun päällä, niin ei se kärsi niin paljon. Perse vittu. Prässillä niin helvetin hieno, että saa suoraan prässättyä sinne. Tuve tuossa uskallan vanhan kaakerin päällä, saatana. Eikö onnistu siellä pommin, se olisi joku lepa tai joku, millä lyö. Se meni sinne. Ja nyllärää tuohon rattaaseen. Vielä on paljon mentävää sisäänpäin. Pysy sinä nyt auki. Sanonko tuo paremmin? Se saisi hylsyllä paremmin lyötyä. Kolme kakkonen. Kolme nelonen. Hivenen vielä. Tämä olisi toinen työpalo.